Rauli. Kalle! Nyt TV-sopista Kotirauli, vain 599. Kalle Kun Sunnar... viikonloppu on ohi, voit kätellä sitten laittaa Raulin pakettiin ja avata sen taas jälleen ensi viikkoa varten. Huomatkaa, uusi ralli on täysin pesun kestävä. Kalle Sunnari, mitä olette tykänneet kotirallista? Siis mulla oli elämä ihan hirveetä ennen kuin mulla oli kotiralli. Nyt mulla on isotissinen vaimo, farmari Volvo, koira, 200 tonnia pankkilainaa, elämä on hieno. Niin on. Haluatko sinäkin elää kuin keke? Nyt se on mahdollista. Aikaisemmin vain ylhäisölle tarjolla ollut tuote on nyt myös sinun saatavillasi. Ja vain TV-sopista. Säästä jopa 70% säilytystilaa. Ajuton, mauton, väritön ja täysin raitis kotiralli soveltuu myös lapsiperheille. Kotiralli on täysin pesun kestävä ja lemmikkiystävällinen. Eikä siinä vielä kaikki. Nopean tilaajan etuna saat kuvassa näkyvän tuotteen ilman posti- ja käsittelykuluja sekä Mojave aurinkolasit, Nikkei Veitsisarjan, Orbiter Kodin kuntokeskuksen sekä kaksi aromipesää. Tilaa nyt. Tänään se kannattaa.